Neljäs teemani on sosiaalisempi Eurooppa. Todellinen kriisi Euroopassa on kansalaisten luottamuspula. Moni kokee jääneensä talouden ja oman elämänsä myllerryksessä yksin. Monissa EU-maissa masennus on noussut yleisimmäksi terveysongelmaksi. Talouden arvojen ylikorostuessa heikoimmat uhkaavat jäädä jalkoihin. Sosiaalisemman Euroopan saavuttaminen tarkoittaa työolosuhteiden parantamista, työn ja vapaa-ajan tasapainon edistämistä sekä taistelua, syrjäytymistä ja köyhyyttä vastaan. Työstä on annettava asianmukainen korvaus. Ilmaistyö ei motivoi eikä katkaise työttömyyskierteen laajempaa yhteiskunnallista vaikutusta. Meidän on taattava yhtäläiset mahdollisuudet kaikenikäisille. Naisten ja miesten tasa-arvoonkin on vielä matkaa. Eurooppa myös ikääntyy nopeasti. Meidän on edistettävä aktiivista ikääntymistä ja sukupolvien välistä solidaarisuutta. Eurooppalainen suvaitsevaisuus on rohkeutta tunnustaa vertaisuus keskenämme. Toimivaan solidaarisuuteen kuuluu jokaisen ehdoton ihmisarvo, yleismaailmalliset ihmisoikeudet ja perusvapaudet. Näiden tavoitteiden saavuttaminen ei edellytä EU-eliitin vallan lisäämistä, vaan EU:lle jo annettujen tehtävien hoitamista kunnolla. Minun Euroopassani ei ketään jätetä yksin.